Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Aika tarkalleen vuosi sitten tein videon, jossa ränkkäsin muun muassa parhaat pizzatäytteet. Ja silloin mä avasin tommosen oman kyselylomakkeen, mihin kuka tahansa teistä pystyy linkkaamaan omatekosia tai löytämiään tier-listejä. Tällä hetkellä lista on aika pitkä, sieltä löytyy muun muassa irtokarkkilistaa, vihannekset, hedelmät, suomalaiset tubettajat ja niin edelleen. Sinne oli myös linkattu Taffelin sipsitier-listi. Tähän on siis ilmeisesti otettu kaikki sipsit, mitä tämän sipsitier-listin tekijä on löytänyt. Ja ilmeisesti osa näistä tuotteista saa jostain päin maailmaa, mutta ei esimerkiksi meiltä täältä Suomessa. Mä otin tossa jo vähän pientä varaslähtöä ja kävin täyttämässä tänne kaikki ne, mitä mä en ole nähnyt tai koskaan maistanut. Käydään nekin kohta läpi. Mutta tänään me ränkätään kaikki Taffelin sipsit paremmuusjärjestykseen. Ja ehkä tää mun listaus antaa vähän osviittaa siitä, että minkälainen sipsimaku mulla on. Ja ehkä se myös antaa vastauksia niille, jotka miettii, että miten ihmeessä me oikein päädyttiin sellaiseen tuotteeseen kuin Crunch viime vuoden Taffel Snacks Battlessa. Nyt koska puhutaan Taffelin sipsestä, niin monilla on varmaan mielessä kysymys. Milloin ne crunchit oikein tulee kauppoihin, ja siihen mulle ei valitettavasti ole vielä tarkkaa vastausta, mutta sen eteen tehdään tosi paljon töitä, että ne ilmestyy kauppojen hyllyille vielä tämän vuoden puolella. Sen verran voin kuitenkin sanoa, että me ollaan Villen kanssa päästy maistamaan sitä uutta crunchia, ja se tulee olemaan just sellainen, kun me oltais alun perin haluttu. Jouduttiin tosiaan tekemään pieniä kompromisseja sen edellisen crunch-satsin kanssa, jotta ne ehti sitten kauppojen hyllyille tota meidän kilpailua varten. Mut niistä jutuista myöhemmin lisää. Lähdetään arvostelemaan Taffelin sipsit. Jos joku teistä haluaa täyttää tämän saman tier-listin, mä linkkaan sen tonne videon kuvaukseen. Voitte jakaa mulle vaikka Instassa tai Twitterissä kuvia siitä, että minkälainen se teidän tier-listinne on. Mä lisäsin tänne itse tämmösen en oo maistanut kautta nähnyt osion. Täällä on paljon semmosia sipsejä, jotka mä ajattelin, että mä oon ehkä nähnyt, ehkä jopa joskus maistanut, mut sit mä en ollut varma, joten mä päätin laittaa ne tänne. Esimerkiksi Juustoukko, joka on siis tosta juustonaksusta tuttu oleva hahmo. Siltähän löytyy Nacho Cheeseballseja Suomesta. Ilmeisesti jossain päin maailmaa on kuitenkin olemassa pizzabolseja, ketsuppibolseja ja sour cream and onion bolseja. Ja tähän liittyy muuten hauska tarina. Silloin kun me useampi vuosi sitten tehtiin Villen kanssa ensimmäistä kertaa Taffelin kanssa jotain yhteistyötä, niin me oltiin siellä tehtaalla kehittelemässä niitä meidän makuja. Ja silloin me mietittiin, että oispa hienoa saada sour cream and onion bolseja myyntiin. Ja meni joku puoli vuotta, niin sit sattumalta tuli juurikin tommonen tuote myyntiin muun muassa Viroon ja Viron laivoille. Ja silloin me mietittiin Villen kanssa väkisinkin, että hetkinen, että onks meidän idea viety, mutta todennäköisesti se oli jo suunniteltu jo paljon aikaisemmin, mutta selkeästi se on ollut haluttu tuote. Mutta se, että miksi sitä ei saa Suomesta, se on mulle mysteeri. Se on nimittäin oikeasti, toi on tosi hyvää. Jonka takia mun kannattaisi melkein nostaa se varmaan tänne S:ään, koska me tehtiin noita itse käytännössä, ne oli tosi hyviä, joten joo. Cheese Stars oli vähän mysteeri, onko niitä ollut Suomessa? Ehkä joo, ehkä ei, mä vaan muistan ainakaan itse maistaneeni. Mutta jos me lähdetään nyt Nacho Cheese Ballsista, niin se on mun mielestäni ehdoton S. Eli S on paras, D on huonoin. Mä rakastan Nacho Cheese Ballsia, niitä pystyy vaan vetämään ja vetämään ja vetämään. Sormiin jää semmonen hirveä kerros sitä juustotöhnää, kädet on tosi tahmaset, mutta ne on niin hyviä. BBQ-sipsit tippuu meikäläisellä kyllä tonne C:hen. Mä en vaan siis ylipäätään yleensä tykkää barbecue-sipsiä. Ne tuntuu ajatuksen tasolla tosi hyvältä, mä tykkään sit BBQ-kastikkeen mausta niinku esimerkiksi liharuuissa. Mut siinä vaiheessa kun se on sipsien päällä, niin se on aina vähän semmonen kuiva. Sen BBQ-kastikkeen, sen pitää olla täydellinen, ja sit taas sipseissä se vaihtelee niin paljon, että keden sipsivalmistajan BBQ-sipsit on sopivan hyviä, sopivia mun makunystyröille. Boltsit, nää on aika uusi tuttavuus, ne ilmestyi tossa vuosi kaksi sitten markkinoille. Ne on siis härkäpavusta tehtyjä tommosia vähän niinku nacho-palloja, ja mä pakko sanoa, mä tykkään niistä tosi paljon. No vähän niinku Nacho Cheese Ballsit, mut sit paljon ilmavempia, kevyempiä, ja tuntuu, että ne ei ehkä jää suuhun samanlaiseksi massaksi. Onko toi semmonen samanlainen ranch-maku, mitä mä oletan saavani vaikka ranch-sipseissä? Ei mun mielestäni, mut noi on tosi hyviä, noi jää koukkuun. Ainoa miinus noissa on se, että vähän liian pieni pussi mun makuun, mut on erittäin hyviä noi härkäpapupallerot. Bravo! Bravokin on semmonen, eikö siinä ole vähän niinku tommonen sweet chili maku? Ainoa beefi mulla niinku Bravon kanssa on varmaan toi sipsin malli. Noissa on siis semmonen ohut sipsi. Tässä vielä niinku isompi kuva niistä. Sour cream ja sweet chili. Makuelämyksenä ihan täydellinen. Se on vähän semmonen niinku makee, mut pienen pieni polte. Ei nyt mikään tulinen polte, mut kuitenkin paperilla ihan täydellinen makuelämys. Voisiko tää olla parempaa erilaisessa perunalastussa tai erilaisessa lastussa, lastotyypissä? Niin vaikea sanoa, mut ainoa biifi mulla on näiden kanssa se, että nää on tässä ohuessa. Jonka takia se jää nyt tohon B:hen. Broadway Light.
City ja sit vie putkeen normi Broadway. Mä oon pari kertaa ostanut näitä kevyt versioita Broadwaysta, niissä on huomattavasti vähemmän makua. Se on oikeesti, se on ihan selkeä se ero, mutta jos mä haluan vähän sour creamin makua ja vähän sipseä, niin jonkinlainen peruste siinä on mulle itselleni, että hei, tää on ehkä vähän vähemmän rasvasta, ostetaan sitä, mutta on toikin vähän tommonen, että luotiin nyt niinku tuote tarpeelle, jota kenelläkään ei ollut. Lähtökohtaisesti perunalastut on ikävä kyllä hyvin epäterveellisiä, jos niitä hirveästi kuluttaa, joten kyllä se on toi B. Kyllä mä niitä on ostanut pari kertaa ja dipin kanssa ne menee, mutta sellaisenaan ne ei mene. Siinä missä normi Broadway on mun mielestäni paras mahdollinen perunalastutuote, mitä tuolla on, sour cream and onion, lähes poikkeuksetta ostan noita. Oikeesti, ostan aika usein noita. Ja noissa on niin paljon makua, että ne ei edes välttämättä tarvii dippiä, mutta mä kyllä aina ostan myös dipin niille. Cheese and onion rings, nää on itse asiassa todella hyviä. Mä rakastan sipulin makua, etenkin jos se on sipseissä, ja nää on vielä niinku sipulijuusto. Mä en tiedä saaks näitä Suomesta, mutta mä muistan kyllä maistaneeni näitä aika vastikään, eli siis toisaalta parin viimeisen vuoden sisällä. Todennäköisesti jostain laivalta joku tuonut tai jostain, joku tommonen vastaava tilanne, mutta noi on todella hyviä. Cheese and pepper, ikävää kyllä. Kyllä, mun mielestä pippuri ei missään nimessä kuulu sipseihin ja mua harmitti niin paljon, kun mä sain maistaa tuota cheese and pepperia. Se polte, mikä jää musta pippurista tuonne kurkun päähän, kun sä syöt sitä paljon tai ruokaa, missä on sitä paljon. Mä en tykkää siitä fiiliksestä ja noi on itse asiassa, oli niin pettymys, no melkein D. Musta pippuri ei mun mielestäni kuulu noihin. Klassik suolatut chipsit. Tää menee taas tohon B, joka on vähän niinku keskikastiin. En äkkiseltään osaa sanoa yhtään kertaa, kun mietin, että jos mun tekee mieli sipsiä, niin mulla tulee ensimmäisenä mieleen, että mä ostan tommosia perussuolattuja sipsiä. Niiden pitää olla niitä toisia sipsejä, mitä taffelit löytyy, mitkä sopii hyvin dippailuun. Niitä mä todennäköisemmin ostaisin, jonka takia ne itse asiassa luikahtaa tonne C:hen. Noin ohuet, mulla on joku ongelma noiden ohuiden sipsien kanssa. Chips Choco. Näitä taffelin ja pandan yhteissipsejä on useampikin, ja toi Choco valikoima on ollut ihan jees, mutta nää on ehdottomasti mun mielestäni näistä se heikoin. Sitten tulee Hot Rod, joka on ehdottomasti kyllä B, jos noihin verrataan, ja sit raffeli. Mä tykkään tosi paljon raffeleista ja näistä hot rodeista noin muutenkin, mut ei nähnyt niin hyvin jo, että mä näet hirveän usein ostaisin. Välillä, jos on semmonen fiilis, nyt haluaisi suklaata ja suolasta, niin saatan ostaa tommosen. Toi on semmonen pussi, minkä voit ottaa vaikka leffaan tai jotain. Siinä on niinku best of both worlds. Taffelin klassi grills, ne on myös tommosia ohuita. Grillisipsit on vähän sama kuin BBQ, mut ei ehkä ihan kuitenkaan. Crispy Gold, nää on tämmösiä ohkasia, vähän niinku kettle chips tai semmosia. Niitä aika usein ulkomailla tulee syöty. Ulkomailla tykätään syödä semmosia kettle chipsejä. Ja ne tuntuu semmosilta vähän arvokkaammilta tai semmosilta niinku parempilaatuisilta sipseiltä. Ei tuu ikinä ostettu, en oikein välitä. Taffeli Diner. Tää jakaa tosi paljon mielipiteitä. Mun mielestä se on C. Siinä on tosi sekalainen makukokonaisuus. Se oli tavallaan hyvää, mutta sit tavallaan siinä oli joku tosi pahasti pielessä, jonka takia se saa nyt... Se saa mennä, itse asiassa, se saa mennä tonne D-hen. Se on maku, mitä mä en ikinä osta, enkä halunnut maistaa sen jälkeen, kun mä ekan kerran sitä maistuin. El Taff. Tää oli vähän hämmentävä. Siinä oli vähän tomaatti, chili ja valkosipuli. Tosi vahva, mutta tossa oli taas plussaa se, että se oli semmonen poimuperuna lastu. Tosi kiva suutuntuma. Vähän liian tomaattinen mun makuun. Fireballs, aivan bangeri. Ostaisin milloin tahansa. Furios. Mielenkiintoinen tuote, koska ei tullut tota Furiosta. Kyllä muistaakseni en tullut ikinä maistaneeksi tota silloin, kun se joskus aikoinaan oli joku juttu. Tosiaan tohon suunnitelmaan. Tai ihmiset ehdottaa makuja, minkälainen voisi seuraava uusi sipsimaku, ja toi Furios niin kuin tuli sit siitä. En muista syöleeni sitä ikinä, mutta sit kun me saatiin itse noi pussit käteemme meidän oma kilpailun alussa, silloin kun noi launchattiin noi Furiokset, niin oli tosi jees, siis yllättävän jees. Ja niissä oli taas se parempi perunalastu, mistä mä tykkään. Ei sekään nyt ole sellainen, että mä ihan ekana olisin sitä ostamassa, mutta itse asiassa mä nostasin tohon A-han kuitenkin. Se oli oikeasti aika hyvä, hyvän dipin kanssa. Kiva se jalopeen maku siinä, ja sit se sour cream. Grande. Sour cream ja pepper. Ja D-hen. Grilled cheese. Tää oli vähän hämmentävä. Etenkin Suomessa grillisesonkina ihmiset tykkää käyttää tosi paljon grillijuustoa, halloumia ja tommosta. Siinä on semmonen vähän funky maku. Mun mielestä se ei toiminut ehkä sipsissä niin hyvin, jonka takia mä laittaisin sen C-hen. Grills. Mä en hirveesti välitä tommosista grillijutuista BBQ-hommista, mutta noi Taffelin grillsit, noi on ihan hyviä verrattuna esimerkiksi tuohon BBQ-hun. Niissä on kuitenkin noissa grills, on tulee vähän semmonen niinku makkaraperunat tai jotkut grilliranskalaiset mieleen. Vähän samantyylinen mausteseos ehkä siinä. Ei niin semmonen BBQ-mainen. Tosi kiva semmonen suolainen. Kyllä mä niitä aina välillä ostan, mutta ei missään nimessä ole mun listan kärkipäässä. Hellä menee siihen.
vaan ja ainoastaan sen takia, että se sipsi oli sen muotoinen ja mallinen kuin oli. Plus, että se maku oli tosi mieto. Se oli oikeasti tosi mieto, joka tietysti olisi varmasti saattanut vielä muuttua, jos se sipsi olisi voittanut ja sitten se olisi hiottu kuntoon niin kuin lopullista myyntiä varten. Toi olisi siis paperilla ollut semmoinen maku, mistä mä olisin tykännyt nuorena ihan 100% varmasti. Valitettavasti myös se sipsin niin kuin rakenne vaikutti ihan liikaa. Oi oi, omenapiirakka hartsit. Ootteko näitä maistanut? Mä en tiedä, mitä Taffel on miettinyt, kun se on nää launchannut, mutta siis nää menee kyllä D-hen. Mä rakastan hartseja, mutta siinä vaiheessa, kun sä lisäät siihen semmoista niin kuin omenan makeutta, totta maku on mahdoton selittää. En enää ikinä halua elämässäni maistaa. Mä ostin noita itse noita pusseja, muistaakseni 2 tarjouksessa jossain vaiheessa vuosi, 2 sitten. Aivan järkyttävä. Aivan järkyttävä tuote. Pahoittelut Taffel, ei näin. Kun sit taas hartsit, ne on ikoninen klassikko ja ne on S. Hartsit on yhtiä parhaimpia sipsejä ja snäkkejä koko maailmassa. Ja siihen suuntaan me halutaan crunchia viedä ja se toivon mukaan seuraavassa crunch-erässä onnistuu. Honey Chicken Chipsit oli ehkä niinku tässä viime loppuvuoden uutuustuote, jakaa aika paljon mielipiteitä. Oli myös semmonen tuote, mitä en mielelläni osta. No, kana, se oli niinku oikeasta kanasta se maku. Joitakin vastaavia kananmakuisia sipsejä on maailmalla tullut syötyä. En ole ikinä oikein välittänyt, mutta siis parempi se on kuin nämä, mitkä on täällä D:ssä tällä hetkellä. Hot Rod. Se on tosi tosi hyvä, mutta ikävä totuus on se, että mä en ikinä oikein osta Hot Rodeja. Hyvin hyvin harvoin ostan. Ne on superhyviä snäkkäilyyn ja aina pakko laittaa sormen päät täyteen Hot Rodeja ja sit syödä niitä silleen sormien päästä ja kuvitella, että kosii itseään tai jotakin. Tulee ostettua verrattain harvoin, jonka takia se menee A. Jumbo Juusto. Ei tuu ostettua, mutta ne on todella hyviä. Todella, todella hyviä. Juustonaksut on aivan bangeri, mutta mä jostain syystä suosin noita palloja ennemmin kuin perusjuustonaksuja, jonka takia molemmat menee tohon A-han. Ne on yhtä lailla tosi, tosi hyviä, mutta nekin vaatii sen tietynlaisen mielentilan, että tulee ostettua. Jostain syystä mieluummin ostan noita cheeseballsseja kuin noita perinteisiä juustonaksuja. Sitten nämä kaikki kartanon sipsit menee tohon A-han, koska ne on sipsejä, mitä mä en ikinä osta, mutta ne on tosi tosi hyviä oikeasti kaikki, jopa toi tilli ja kermaviili. Ne on kaikki semmosia makuja, mitä mielellään ostaa, noista tulee vähän sama fiilis, ehkä kuin noista Crispy Goldeista, eli ne on vähän semmosia artesaanisipsejä, ne on tehty vähän eri tavalla. Ja vaikka ne on ohuita, niin ne on paljon rapeampia kuin noi peruschipsit, ehkä vähän paksumpia, tuntuu siltä, että ne on käsin tehtyjä ja suomalaiset rakastaa niitä ja täysin ymmärrettävistä syistä. Ja kun tää tiedelisti lähti tuossa alkuvuodesta jossain vaiheessa leviämään ja joku sitten myös linkkasi se mulle ja sinne mun listaan, niin mä näin tosi monien muiden ihmisten tiedelistejä täytettynä, niin tosi monilla kartanosipsit oli joko S tai A. Ne on selkeästi tosi suosittuja, etenkin aikuisten tai vanhempien ihmisten keskuudessa. Kiksit on kikhernesipsejä. Ne on tosi hyviä. En aina osta niitä, mutta ne on erittäin hyvä vaihtoehto. Eli jos me mietitään kaupassa, niin joku näistä mitä todennäköisimmin lähtee mukaan, ja paitsi toi sour cream and onion, sitä ei varsinaisesti saa. Joku näistä lähtee mukaan. Jos ne ei lähde, niin sitten mennään tälle riville, jonka jälkeen mennään tasana aina vaan alaspäin. Kikhernesipsit on mun mielestä tosi hyviä, joilla ihmisillä on tosi iso ongelmia niiden kanssa. Mä en tiedä, miksi jotkut ei tykkää niistä. Mä tykkään, että ne on tosi kovia, niissä on kiva tekstuuri ja ne on ehdottomasti semmosia dippisipsejä. Crunchit. Ne menee S:ään, totta kai, koska ne on meidän suunnittelemiin sipsejä ja ne oli 90% siinä, mitä me haluttiin. Lime drizzle. Hyviä oli, mutta ne menee B:hen valitettavasti, sori mimmit. Se rosepippuri, se harmitti mua tosi paljon, vaikka se olikin parempi kuin perus mustapippuri monissa sipseissä. Ne on tosi hyviä dipattavia ja mä mielelläni syön niitä. Meillä on vieläkin pari limedrisle pussia meidän toimistolla. Ne on kyllä jo vanhentunut, mutta mä mielelläni syön niitä. Mä tykkäsin siitä limemausta, joka tietysti saanut olla vahvempi, mutta mieluummin mä jopa niitä ostan kuin näitä, jotka on tässä C:ssä. Linssisipsit, nää on ihan sikahyviä, nää braavot, yhtiä mun suosikkeja, ja itse asiassa mä jopa ostin niitä tossa yhdessä vaiheessa, joten mä laitan ne tonne S:ään. Mun mielestä kikherne ja linssisipsit on tosi tervetullut uutuus, ei mitään valittamista. Paahdetut kartanon sipsit. Mä kokeilin näitä yksi päivä. Ne oli ihan jees, mutta ne on kyllä nyt B valitettavasti. Ne on tehty vähän eri tavalla ja niissä oli huomattavasti vähemmän makua ja ne oli tosiaan linssilastuja. Ne oli tosi kovia, kiva teksturi suussa, mutta liian vähän makua noissa paahdetuissa kartanon snackseissa. Ne oli siis uutuustuote, olisin halunnut tykätä, mutta ei lähtenyt. Linssisipsisalsat menee B:hen, liian tomaattinen maku mun makuun, vaikka siinä niinku paperilla tuntui tosi hyvältä noin, mutta salsa. Ei se ei aina lähde se salsa. Sitten oli linssisipsi, valitut yrtit ja muistaakseni kermaviili tai sour cream ja aivan mieletön tuote. Tykkään ihan sikana. Itse asiassa ostin sitäkin yksi päivä ja tossa on niinku parhaat mahdolliset linssisipsit mun mielestäni, mitä markkinoilta tällä hetkellä löytyy. Flavor Maxeja tuli silloin useita vuosia sitten maistettu. Järkyttävän kova se toi
toi niinku sipsi itsessään, jonka takia mä laitan ne kaikki nyt tohon B-hen. Mä muistaakseni maistettiin näitä kaikki, paitsi näitä wasabi balls, jotka menee D-hen. Ne menee tonne, koska mä vihaan wasabin makua sipseissä, pähkinöissä. Noita on tällaisia semmosia palloja, joo, ei. Ei, noita tuli kerran kokeiltua ja ei, ei missään nimessä. Mut noi Flavor Maxit, ne oli tosi jees, toi pekonikin, se oli oikeesti tosi hyvä, mä tykkäsin sit, tosi suolainen, sit oli tommonen jalapeeno ja sit oli chili. Ne oli jees, sit toi BBQkin oli tosi tosi hyvä, vaikka yleensä noi BBQ-jutut on vähän riski. No hit or miss, mut tossa Flavor Maxissa toimi. Ja ne oli ihan super paksuja ja mä toivoisin, että niitä tois vielä, mut mun mielestä niitä ei tällä hetkellä oo myynnissä. Korjatkaa, jos on väärässä. Paprika, taffel, nää. Se on tommonen ohut sipsi. Nää. Sitten tulee pizza snacks. Tääkin varmasti jakaa mielipiteitä, mut se menee C-hen. Se oli vähän niinku crunchimainen kans. Siinä oli se maissin maku, mun oli ihan super tomaattisia. Ja tota mä muistaakseni myös mielessäni pidin semmosena niinku vertailuna, kun me suunniteltiin crunchi. Että se, me haluttiin siihen tomaatin makuun niinku American dipissä, mut me ei haluta sellaista niinku tos pizza snacksissä, joka oli tosi vahva. Vähän niinku semmonen tosi vahva ketsupin maku. Semmonen, mä en tiedä sen suomenkielistä sanaa tai niinku käännöstä sille, mutta savory, semmonen maku. Toi pizza snacks oli vähän too much. Mä en oikein välittänyt niistä. Raffelit on A, tulee hyvin usein ostettu. Ja ehdottomasti toi perusraffel, mutta myös toi sour cream onion on tosi hyvä. Sitäkin on tullut maistettua, mutta toi normiraffel, sitä kun dippailee, niin täydellistä. Semmonen hyvä perunasnäksi. Ranchit, vaikka nää on ohuita, niin nää menee B-hen. Ne on hyviä, niissä on tosi hyvä maku. Mä tykkään siitä taffelin ranchmausta, se toimii noissa täydellisesti ja noi toimii ilman dippiä, jonka takia mä annan sen nyt olla B:ssä, vaikka se on ohut ja murenis dippiin, mutta koska mä dippaan niitä, niin se on ihan fine. Salt and pepper, ei kiitos, pippurit menee D:hen. San Diego, näissä oli myös hyvin tomaattinen maku ja se menee C:hen. Vähän samaa kastia ton pizzasnacksin kanssa, aika lähellä tota linssisipsisalsaa, liian tomaattinen, liian salsamainen. Joka takia mä itse lasken tän toisen linssisipsikin tänne, nyt kun mä mietin. No vähän niinku sama, toinen on vaan perunasta, toinen on vaan linssisipsistä. Se salsa, se oli liikaa. Perussuolattu sipsi. Tulee ostettua näitä. Mulla oli pitkä semmonen vaihe, että mä en ikinä ostanut perussuolattuja sipsejä, mutta nyt aikuisiällä vanhempana on ruvennut arvostamaan sitä, että saa dipata tommoset perussuolattua sipsi. Ja jostain syystä kesällä hirveä helle tarvis saada suolaa. Tommonen perussuolattu sipsi, se on oikeasti aika hyvä snäkki. Snack fries. Nää on tosi hyviä, mut ei tuu ostettu ikinä, siksi mä laitan ne B:hen. Mä tykkään niistä tosi hot rod -maisia, mut eri muodossa. Kiva maku ja kiva syödä ja kiva myös dipata. Ihan siis oikeasti aika hyvä tuote, mutta ei tule ikinä ostettua, jonka takia ne menee B. Waffle sipsit, paprika ja olisiko sipuli tai juusto tai joku. Nämä waffelit oli ihan jees, mutta tossa oli toi myös toi mustapippuri waffeli. No vähän niinku poimuperunoita, semmosia tosi ohuita pientä verkkoa. Kiva tommonen vähän erilainen sipsi, kiva suutuntuma, mutta molemmat maut mitä oli. Oli vähän hiinää, että tuleeko ikinä edes kaivattua sellaista? Ei. Tässä on sipsit siinä järjestyksessä, mitä mä koen, että ne on parhaita ja mitä mä ostaisin. Täällä on nyt tässä A:ssa ja B:ssä muutama tommonen, mitä mä nyt jälkeenpäin vähän ehkä jopa jo kadun, mutta ei mietitä sitä liikaa, ei tän tarvi olla niin vakava. Mä kiinnostais kuulla, että minkälaisista sipsistä te tykkäätte. Kirjoittakaa tuonne kommentteihin ja käykää vaikka täyttämässä tää tierilist. Jos te haluatte tehdä teidän oman tierilistin, niin se onnistuu tosiaan tällä sivustolla kuin tiermaker.com. Tai jos te olette täyttänyt jonkin muiden tekemiä tierilistejä, niin linkatkaa ne tonne videon kuvauksessa olevaan linkkiin. Mä tuun tekemään niistä jossain vaiheessa videoita, ja tätä kautta opitaan toisistamme enemmän, kuin meikäläinen täällä arvostelee erilaisia asioita. Jätä videolle ihmeys yläpeukku, jos tykkäsit, ja nähdään taas ensi kerralla. Moro!